Ei, Jarmo, mutta saa mulle mikä meininki, siellä on mun nimi Nokke Plays, jos tuossa täällä päin tilaa mukana vaan. Ja laita alas kommentti, hola, yksi nopea, ennen kuin menet kelaa eteenpäin. Laita ilmoitukset päälle, plus, jos tähän video saadaan 1027 likee. Tällä viikolla tulee Minecraft-video vallis. Pistä likee, jos sua kiinnostaa nähdä Minecraftia, koska mä laitan sinne, mä ostin sen pelin 2 päivää sitten. Ja mä en oo kertaakaan pelannut sitä, koska mä osaan. Se on eka kerta, kun mä pelaan sitä, jos mä kuvaan sen videon. Ja laita kommentti, onko Minecraft 0-5 vai 5-5? Hyvä peli vai huono peli? Minua kiinnostaa erittäin paljon. Kuten huomaatte, tultiin erittäin... Okei, tämä Fortnite-matsi on erittäin uutispohjainen video. Koska... Mori jengi lentelee täällä. Älä jaksa, bro! Älä vallis jaksa. Mä vihaan tollasi, jengi pääsee lentoon. Tää Nallekin muuttu tässä. Eiks toi Nalle? On se Nalle. Kato tuonne ylös pääsee. Jengi menee tuonne ylös. Mutta tosiaan uusi pumppu tuli, uusi tactical shotgun. Mä oon ansainnut yhden tapon nyt. Saisinko millään yhden tapon? Kiitos. Mä oon niinku tuhannut mun kutei täällä. No safkataan mini tälleen. Tässä vaiheessa on hyvä aika laittaa likee, jos kiinnostaa Dokka, tässä on back in this maassa, kun mä olin marmeja, kun mä sanoin viimekin videossa, niin kaikki ei ollut hyvin silloin. Nyt on kaikki hyvin. Let me get started. BB with the Robins. Mä oon tosi energinen tällä hetkellä, jos ootte huomannut. Jos te ette, niin nyt huomaatte ainakin. Moro, jos sä tuut, niin tuu. Mut mä ärsytän skiditään. Mä en tiedä, toivottavasti siis on hyvä. Kato. Kato vallis, mä ärsyttää noin. Vallis billis doke meni moti. Ottakaa valmiit tähän. Tää peli ei oo näin tylsää. Ottakaa pikku hetki. No vammit yrittää antaa mulle headshottia doke on tälle holo. Let me get it. Jengi menee lentoon. Tiedättekö mitä doke tekee? Dokekin menee lentoon, baby. Kato, jengi menee tänne ylös. Kämppää. Suomeksi sanottuna paa. No, no anna meidän tähän nopea kattoo, onks tää mikä meininki. Kiitos, tämä huoli. Mut uusi puppu, sit ois toivottavasti kiva saada tähän peliin nyt, tai siis käyttöön. Mistä yksi äijä ampu mua? Se bammeus vuoheus. Missä on se bammeus? Siis jengi valentinen, ei tää oo mikään hippapeli, bro. Oh my god, miten se muka rakentunut ykkösellä? Mulla täällä on namei, Dokke taas mennä hakee namei. Haa, T-Rex skinni. Okei. Venätkää, antakaa Doken luuttaa nopea, yksi normi, anna mulle please. Mä en oo sanonut sitä uutta pumppua, mä oon pelannut koko päivän, mä en sanonut kertaakaan sitä vielä. Like Fortnite, what the f... Niinku se uusi pumppu tuli, mutta anna jengi käyttää myös se, tieksä. Okei, nyt mä härrystään oikein, että lentää nyt. Niinku pysähtyykö se yksi? No nytkin tähän. Oho. Aha, mä näin ison putun. Mä näen ison potun. Aha, mä näen vihreä taktikal. Niin se, tosiaan ne uudet pumput on taktikalista epikki ja parempi modi. Sä tuut vielä alas sieltä. Sinullakin mäkin lähdin. Oh, niin ärsyttää vielä nämä kyllä pelaajat ovat tänään. Okei, häti. Mennään ottaa iso pottu, meillä on kaikki hyvin. Meillä on kaikki hyvin. Tämä tästä tulee 32 äänellä. Älkää nyt skipatko eteenpäin, please. Joka taas tulee antaa minun hengille. Mutta jos ei niitä... Siis bolttikin tuli takas. Silu boltti meni pois. Silu boltti lähti pois, mutta tuli normi boltti takas. Joka tarkoittaa nyt sitä, että sitä siihenkin pitää... Onko toi slurppi? Vallis toi on slurppi. Minä menen hakemaan slurppi, no. Anna mulle se uusi pumppu. Ei vitsi, mä katsoin toi pumppu. No ei kyllä ollut. Oh, let me get you. Thank you. Onpa nyt täällä paljon puita. Saadaan tonni puut täyteen, sit mennään katsomaan mikä meininki. Jengillä on kyllä se uusi pumppu, uusi taktikalle. En mä sitä... Siis mä sanoisin siitä mun mielipiteen, mutta mä en oo vielä saanut sitä ollenkaan. Yhden kerran mä sain, mä kuolin saman tien. Mikä tuuri?
Minä en tiedä. Mutta nyt toivottavasti tässä matissa joku näyttää uuden, tai siis se vanhan snipun uusiksi teille. Tai. Sitten mä tuun näyttää sen uuden pumpun teille, broidi. Kyllä mä uskon, niinku... Oho, onko tuo lämä? Ihan kuin Dokke tässä antaa ton äijän ottaa ton laman. Ihan ku se antaa, eli minä siis olen Dokke tässä. Me kokeillaan tää. Oh. To on tullut olla jotenkin se pitää ottaa toi GL, mutta jos se nyt menee, jos se nyt otti sen laaman. Se näki sen. Sillä on hyvät silmät. Check me out. Moro, mä ammun täältä. Kato GL on tullut niin hyvää. Ota se. Moroidi. Malli se otti, se lähti pakoon vielä. Se on just tollanen Bambi. Missä se on? Se on tuolla. Ilmashotti. Oh my god, baby! Yes, sir! Se näin jota minun laamani, bro! Sniper God Suomi, tervetuloa kaikille rohkeasti! Mallis mä tanssin ilman, jos mä pystyisin. Sit down, my G! Oh, mitä nameita oli tuonut meikäläiselle. Op, onko täällä puitakin? Ei mitään, voidaan vetää toi chuki tossa nopee. Pistä liikeen tän vuoks! Mallis, pistä liikeen ton vuoks! Älä tuu pelele noken kanssa, jos sä näet mun naamaa, sä otat mun laaman, okei! Okay. 2 sekuntia saat pitää sen. Mut sit Dokka tässä antaa 1 headshot sulle, bro. 1 headshot eikä armoa. Mut tärkein tässä nyt pelissä on se, että päästä eteenpäin. Tossa on yksi toinen mahdollinen Bambi. Mene sit, mä annan sulle yks. Ei sitten. Täällä on chest, mä haluaisin sen uuden pumpun kääntiä, onko vaikea saada? Well, let me tell you. No sinne meni se chukin tarkoitus. No ei voi minkään muuta. Dokke taas, kun tää sanottiin sniper. Mikä? Gut. Hyvä peli. No eikä tappo. Skid on tullut olla huono peli menes, mutta toi tappo pelasti tää koko peli. Mikä tää on? Onko tämä nice peli? Oh, ballero. Mene. Ei sitten. On mennä kuulin jotain ammuskelua täältä päin. Onko tämä totta? Onko tämä totta vai kuuleeko Dokke omiaan? No eipä kuulu, koska täällä on jengi ammuskelemassa. Mun kädet hikoo, koska toi shotti oli niin hieno. Oh my god, Dokke, sinä olet erittäin huono snipulla. Siis tossa on äijä. Holo. Vedätkää. Toi äijä on hyvä pelaa. Toi äijä on. Miten siitä sanotaan? Hyvä pelaaja Dokke tässä. Sitä mäkin. Sitä minäkin. Tuu mun alueelle sä tuut. Okei. Okay. Ymmärretty. Mut anna olla sit siinä se äijä. Okei. Okay. No kertaan mini. Mikä matsi tää? Tää yhtäkin bangeri matsi. Mä saan sen tappoa mitä mä en saa normisti. Tos on toi. Odotetaan, mennään uudelle snipulla. Mut yks lineperi ois kova kyllä. Jengi pellele bro, sä tuut mun alueeseen! Sinä yrität sanoa Dokelle, okei mene pois bro, mä oon tälleen, tää on mun alue, holo, kuka lähtee mistä pois, hä? On iso potto ois ollut siinä, god damn, sä hukas mä lasta siihen yks uus pumppu bro, kelle ei oo siitä, koska sitä on vaikea saada, tyyliin niinku koko matsin aikana löytyy yksi kappale.
Haluan näyttää siltä, että hyvältä näytä. Lähtökö liikkuu? Lähetään vallis liikkumaan. Me päästään tolla jutulla. Neljä tappoa. Kyllä tästä kyvä tappo tulee. Tärkeintä on se, että tää on kuitenkin soolopeli. Voitolla ei oo mitään väliä. Kattokaa mikä chillistoppi. Oo, oh, meillä on kaikki vioo. Se ei ole niin oikeesti hyvä pelaa. Miten se otti? Mulla on 20 pingi. Miten se sai sen? Miten se sai sen? Vallis, mä en tiedä. Laita alas kommentti, jos sä tajusit, miten sä sai sen mun lattian. Tai kato, mikä nyt onkaan. God damn, I don't know, bro, what to do. Paras video vallis tähän mennessä. Jokaisessa videossa, missä mulla menee hyvin, mä sanoin, että se on paras video tähän mennessä. Mut kun se on legit hyvä video, kattokaa mikä, mitä tappoja mä saan ilmastu. Headshot mä annoin sille. Siinä on ballero jostain, mut isnipulla. Okei. Pitäskö meillä niinku tänne? Sullakaan ei oo sitä uutta pumppua, bro. Vallis, kellä ei oo. Tää ei oo niinku toi mulle matskuu tai jotain. Mua pelottaa tällä hetkellä tottakai. Tässä on tullut syvä video. Mä tiputin itteni alas. Siellä ahalla oli metkitti, mä tiedän, mutta mä en jaksa mennä sinne. Okei, metkitti, safka, 10 sekkaa. Ei jaksa. Annetaan näiden savuja näyttää jengille merkki, että dokke tässä on täällä. Ottakaa iisisti 11 ja jää, meillä on 6 tappoa. Tässä on mitä hätää. Mä sanoin, jos mä näen yhden äijän. Se on GG. Mihin se rakas kuoli? Rakas, sinä kuolit! Mä vaan ammuin. Ei sille, kato kellään ei oo sitä uutta pumppua. Okei, bro. Fortnite, sä tuot uuden pumpun tänne, anna jengille ees käyttää sen, bro. Miksi sä toit sen, jos jengi ei saa sitä? My G! Oo, turretto. Skipataan noin. Mennään meidän alueeseen chillata, meillä on 0 trappia vielä. God damn, sä oot hukas, bro. Voi, siis oikein, jos tähän matsiin päättyy silleen. Hei Dokke taas. Annetaan lucky shot, headshot. Sit Dokke oikeesti ärsyttää. Mä oon nyt keskellä ei mitään, mikä on huono. Onko toi alueella? Oh, se on alueella. Chillisti me mennään sinne. Meillä on 3 tonttu matskuu melkein. Älkää nyt matikka hullut siellä sanoa, kun sulla on 2 tonttu 75 matskuu. Joo, chillatkää. Mulla on energiaa tänne hetkellä äijät. Alle sulla on energiaa. Mun pitää pitää mun asema sillä, että mun on Suomen hauskin Fortnite, a.k.a. pelikanava. Oho. No tota mä yksä. Tervetuloa. Assalam. Missä te olette? Saisiko antaa yksi headshot teille, please? Kiltit rakkaat. Yksi vallis headshot minä vois antaa teille. Yksi tosi nätti headshot. Mitä pele? Ei ne voi oo, ne on vieläkin tossa metsässä. Kö? Oho, joka ampuu tuolta aika kaukaa. Boks kela, sanoit, kun siellä ois tullut... Onks niinku, miks? Hakkaa vaan, hota sitä. Oh. Mitä mä meinaan jengiä täällä? Oi, nyt mä oon nyt, okei, okay, jos tää loppuu tähän, niin mä oon oikeesti pahoilla, niin tästä oli hyvä peli. Please keskittykää toisinne, mulla ei ole mitään, mulla on 3 tonttia matsku on tulolo. Mut vihreä AR.
Sä ei yrittää ottaa nyt tää jostain. Mitä? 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 Siis yksi nopea kysymys. Anteeksi vaan Dragoninator. Miten sä sait sen trapin sinne ylös? Saisinko mitenkään kuulla? Ymmärsittekö te? Se oli koko ajan mun seinä. Se otti sen. Silläkään ei uutta pumppu. Vallista uutta pumppu menee. Mä otin vallis billis. Mut tää oli hyvä video. Te näitte kuinka Dokka tasee pelelle täältä. Mä solovoitto ei tullu. Ei se haittaa. Solovoitto tulee mitenkään vähän vaikeampi kuin normivoittoja. Kiitos mä sulle, että katsotaan videon tänne asti. Jos saadaan 1027 ikään, mitä pyysin teiltä videon alussa, niin tulee Minecraft-video tällä viikolla. Minä en huijaa, minä lupaan sen teille. Ja mä oon muuten valitsemassa teistä jonkun katsoja. Muistatteko se Wayback 2-3 viikkoa kuukausi tuli video, missä sanoin, että joo, mä valitsen yhden mun katsojista. Joku tulee pelaa mun kämppää Fortnitea, kun otan video tai Minecraftia tai mitä vaan. Se on vielä tulossa, älkää nyt huoliko. Mä näen kommenttia englanniksi, että bro, miksi sinä huijat? En mä huijaa, mulla on vaan muutkin moni, mulla on kanssa Espanjassa, tälleen ei oo jengi aikaa. Seuraava Instagramissa, se on Dokke taas, tuijuttele mun kanssa siellä. Mä näen ensi videon parissa, kun tuli huomenna kello 9, se olisi peace and love, baby, I love you so much. Moikka, itse on pois, Dokke taas, tarvitsis sen sanoa.